Moikka taas kaikille ja tervetuloa Lego Cityn pariin! Viime jaksossa sisarukset Emma ja Ella miettivät, kuinka voisivat mainostaa uutta kahvilaansa. Samaan aikaan kaupunkiin oli saapunut uusi rosvo, Riku Räjäyttäjä. Riku mietti, että kahvilan voisi ryöstää, mutta sitten hän löysikin paremman kohteen. Pankkiautomaattia oltiin täyttämässä, ja kohta se olisi täynnä rahaa. No niin, tämä kuljetus vielä ja sitten kaikki on kunnossa tältä päivältä. Tuossahan tuo onkin, meinasin ajaa ohi. Viimeinkin olen odottanut tätä. Kyllä siinä kestikin, mutta siinä se on. Tuon minä ryöstän tänään. Mitä tuon? Pikkuhaua. Shh, pidä hiljempaa ääntä. Mikäs tämä koodi olikaan? Kylläpä säikähdin, mutta se olikin pikkukoira vaan. Koira häiritsee puuhiani. No niin, päivä on pulkassa. Nähdään huomenna. Selvä, huomiseen. Niin, koodihan oli 112. Kyllähän se pitäisi muistaa, poliisin hätänumero. Menen hetkiksi piiloon tähän. Voi, kuinka lämmin päivä täällä onkaan. Voi, kuka sinä olet? Kaupungin puutarhuri. Minä laitan näitä kukkia. Se oli vähän vinossa. Voi, kuinka ystävällistä. Saatte tulla useamminkin. Juu, totta kai. Tämä ei todellakaan mene nappiin. Joko se on täytetty? Ei vieläkään. Menen lähemmäksi. Tästä näen paremmin, mitä hän tekee. Oi, oi. Onpas tässä kukkasia. Apua! Mitä kummaa? Ehkä se oli sammakko. Juu, sammakko hyvinkin. No niin, sinne meni. Ei muuta kuin luukku kiinni sitten vaan. No viimeinkin. Mikä tässä on? Ei tahdo millään mennä. Onpa tämä luukku nyt jäykkä. Olisi kyllä pitänyt ottaa joku avukseni. Turha laittaa tuota kiinni. Minä ryöstän sen kohta. No menihän se viimein. Ja niin, pankkiauto lähti viimein paikalta. Viimeinkin. Nyt pääsen viimein näyttämään, kuka on Riku Räjäyttäjä. Dippa dippa daa. Toivottavasti mummi on kotona. Taas joku tuli paikalle. Mummi, se olen minä täällä, Emma. Juu, tullaan. Olin juuri tiskaamassa. Sinähän se olet. Juu, päästätkö sisään? Kuka kumman tyyppi tuo on? Käyttäytyy omituisesti. Hän on kaupungin puutarhuri. Voi, kuinka väärässä he olivatkaan. Minkä vuoksi Kiki haukkuu koko ajan? No, sehän ei tykkää vieraista ollenkaan. Selvä, odotan hiljaisempaa hetkeä. Haen dynamiitin paikalle. Katso mitä tein. Näyttääkö hyvältä? Avajaistarjous. 1 kahvi plus leivonnainen, 1 euro. Wow, sehän toimii. Selvä juttu, homma on tämä. Nyt minulla on dynamiitti. Mihin oikein asetan sen? Asetan sen sinne taakse. Tänne. Tuossa on oivallinen paikka. Rahat eivät vahingoitu, kun laitan sen tänne. Noin, siinä se on. Eikä, taasko se koira? Ei voi olla totta, se huomasi minut. Nyt jos paljastun, minun nopeasti mentävä pois. No mutta Kiki, älä nyt enää. Selvä, minun on mentävä äkkiä sivummalle ennen kuin se räjähtää. Ja niin, pankkiautomaatti räjähti. Kaikki meni suunnitelmien mukaan, minusta tulee todella rikas. Täällähän on ihan valtava määrä rahaa. Ja se kaikki on minun. Ja nyt minun on keksittävä, minne piilota rahat. Niin, Riku Räjäyttäjä oli onnistunut räjäyttämään rahat automaatista. Mutta minne hän piilottaisi ne? Se selviää seuraavassa osassa. Kiitos kun katsoit videoni. Moi moi!